Tänään testaa Santas breikki. Santas breikki. Niin, ei Dubai suklaata. Me ollaan jo maistettu sitä. Okay. Otetaan pala. Joo. Otas. Ota. Joo, okei. Toi vähän iso. Joo. Äijää. Tus. Okei, joo. Oikeus. N. Yhteen. Ihan ok. Ei nyt mun lemppari. Dubai suklaa parempi. Joo. Dubai suklaa on parempi. Tää maistuu ihan tavallisella suklaalla. Ei nyt mun lemppari oo. Dubai suklaa on parempi. Yök. Häh? Ja tosi vähän. Vähän oli ihan semmonen ok. Mut K-Marketissa löytyy näitä Santas breikkejä. K-Supermarketista.